Tervetuloa Sipa Jätkäpaalle. Nyt olisi aika väliä tämmöistä kanavalle ihan uutta autoa, eli tämmönen E61, mikä meikäläinen hommasi IS-kassilta, joku semmonen, vuosi, 3 kuukautta sitten. Ja tämä on reilun vuoden niin meillä on ollut ja se on ollut oikein luotettava kapistus. Se tosiaan kun on uusi auto kanavalle, mitä tässä meidän perheen käyntisparkkuauto, millä me ajetaan. Tämä on 525 i, nimenomaan i, mä en vittu mitään dieselitä osta. Mutta M54 ei kattoluukkua, ei pääse sitä vesivuotamaan sisälle. Mä oon ihan perus karvalakki E61 ollut alun perin. Tähän joku joskus pistänyt M-sporttikorisarjat ja LCI sporttisisustat puolinahkaset ja kaikkia muuta. Tässä on vissiin ihan sitten LCI Xenonit sun muuta paikallaan vaan. Johonkin matkan varrelle sitten on nuo kaikki osat, mistä vähän rahaa saa myydä, mitä voi tätä autosta. Mutta on tässä tärkeintä, eli ei ole lumipuskureita, vaan nuo M-sporttipuskurit ja paremmin sisustaan ne on tallessa. Tämmönen ihan perus Pohjanmaalin tarjoin, ei mitään hirviä erikoista. Ja mulle vähän tarvitsisi tehdä enemmänkin tästä videota, kun ainakin huhu netissä kuuluu, että nämä E61 ja E60 aika epäluotettavia vehkeitä aina rikki, vaan tämä on ollut varmaan kaikkein luotettavin vehe, mikä meillä on ollut. Ainakin mikä mulla on ikinä ollut, että ei tällä tarvinnut tehdä muuta kuin ihan peruspikkuhuolta. Niin ei ole tullutkaan näitä videoita. Mutta nyt sitten on huomenna katastu tässä autossa ja tuolla takana on nuo narinahelät on sökönä. Niin tehdään ihan semmonen perusremppavideo ja näytetään miten ne vaihdetaan ne narinahelat takkaan ja sillä selvä. Ja täälläpä tämä ongelma tappaa sitten on, eli tämä nivel on se, mitä täällä Suomessa ainakin sanotaan narinahelaksi. Ja se on oikeastaan se syy, miksi sanotaan narinahelaksi, niin välttämättä vaikka nämä ei ole mitenkään väliä tai muuten, kun nämä kulluu, niin nämä rupeaa narisemaan ja nitisemään sitä tosi vittumaisen kuuluisesti. Se on yleensä niin semmonen metallisen ihme kitin, että ei paljon ikkunat auki kehtaa autolla ajaa silloin kun nämä nivelet menee siihen tilaan. Nämä ei äännä mitenkään, ne on sitten se narinaa nitille lisäksi pari muutakin moodia, miten nämä hajuaa. Nämä saattaa ihan mennä perinteisestikin väljäksi, että nämä kolokkasee tuolla ja sitten alkaa olla aika epävakkaa perää tämmöisessä Bemarissa. Tämä sama nivelhän on ainakin E30 on tismalleen sama, E60 ja E61. Mun mielestä E90 on ja onko uudemmassakin vähän ainakin sama tapainen tämä nivel täällä takana. Että mä oon E3 missään. Tämä on myös vähänkään pikkusenkaan uudemmassa Bemarissa, uudemmassa on tämmönen näin. Ja sitten tosiaan tämä kolmas ajomismoodi tällä näin on tämmönen, että se jotenkin ruostuu se pallo tuolla ja se rupeaa tekemään tämmöistä isompaa koloa edelleen itselleen täällä, mutta silti se, se ruostepallo laajenee, että sillä sitä mukaan se tekee lisäkoloa itselleen. Niin käytännössä se tarkoittaa, että se välttämättä nirisen mitään, eikä se mene väljäksi, mutta se pikkuhiljaa netkahtaa tällä vinnoon tämä nivelle, että se on kaivannut semmoisen kolo itselleen tänne. Minusta ainakaan tässä nyt autossa ei huomaa, että olisi väljänä tämä, vaikka tämä on sentin sivussa täällä, missä se pitäisi olla. Ja se on laajennut se ruostepallo tuolla, mikä se on se itse kuulla, mikä siellä liikkuu. Mutta se, että huomata, kun tämä on sen verran vinossa, tämä takarangasta ajettavuus ei ole oikein kohdalla ja tämän puolen kumi on kulunut. Toista puolella tuo näyttää ok, eikä se nirise eikä natise eikä minusta väljäkään, mutta kun täällä ollaan, niin vaihdetaan kummaltakin puolelta tämä. Ja muista enää hetki, kun mä oon viimeksi vaihtanut tämmöisen, että mikä järkevi menetellään, mutta avataan pulttia tästä niin kauan, että saadaan vaihtotyökalu tuohon paikalleen ja siitä eteenpäin. Ai saatana.
Joo, nyt me päästiin tänne nivelen käsiksi. Tänne Taparintalla toisella puolelta käytännössä vähän tätä ihmetteli ja totesi, että mä huoltaisin helpompi olla sillä, että mä löysään paineet pusseista, eli tuolla on tuo solenoida venttiili, mikä sitä nyt säätää, kun pusseja ylös alas, niin löysin siltä tuo paineputket, pneumatiikkaputket irti, niin saa pussit tyhjäksi, että tämä liikkuu tuo paketti tässä ylös alas ja kevyesti, niin saa nämä palikat tästä ympäriltä pois ja pääsee tähän niveleen käsiksi. Ja tästä tämä nivel saa irti. Tässä on jossakin täällä paskaseessa lukkorengas, niin pitää se lukkorengas kaivaa tuolta pois ja sitten on nyt työkalu, millä irrotetaan tuosta. Täällä on tämä työkalusetti, minkä hommasin. Mä oon pari kertaa tämä operaation tehnyt semmoisella ihan omapatentti-työkalulla. Mulla on aivan mennyt Hermoniihin. Mä ajattelin tehdä tämmöisen itse, mutta ei ollut oikein sopivia materiaalia. Ja sitten tämä valmistyökalu oli näköjään halvempi mitä materiaalille tämmöisen tekko. Niin ostin sitten tämän valmiin. Ja, eli tämä 26 puntaa englannista ja satana Global Sitting Program meni 3 viikkoa, että tämä tuli perille asti, mutta tuli tämä lopulta. Nyt ihan hoksaa, ja sitä pitäisi käyttää. Ja laakeritkin tälle näin. Pitäisiköhän tämä... Veikkaisin, että... Olisikohan tämä niin, että tällä vedetään se pohjalle, se menee tänne sisälle. Tuo menee tuohon. Noin. Tuolta. Onkohan tämä näin se irrotus ainakin. Saa nämä sitten takaisin laittaa. Ei kyllä En tiedä. Eikä nyt selviä kokeilee.
pikkusen valmis. Hyvä se on. No niin, vielä pari juttua. Pitää laskea alas ja laittaa virat päälle se tuo kompura pumppaa painonauhan pusseihin. Ja sitten jos on aika monta pulttia piti löysätä, missä menee tuon kumipusan läpi se pultti, niin pitää tuo laskea alas ja painoita vanhojen kalikorin päälle pistää tämä allekontama. Eli lasketaan varmasti renkailleen ja sitten pultataan tiukkaan nuo pultit, mitä mä käytin auki tuolta. Ja sitten niin voidaan laskea lopullisesti alas tämän. Ja se on sen takia, että nuo pultit ei jää jännityksen sinne. Jos tässä nyt mä rengas on alhaalla, sen pulttaisi kiinni ne kaikki puslat tuolla, kun me lasketaan alas. Ja jää ne kumipuslat jännitykseen sinne. Niin sen takia pitää saada sillä normaali asento makkaa tämä auto ja sitten kiristellä ne pultit. Ja sitten niin homma on valmis. Otetaanpa tuolta nuo kalikorit tuohon alle ja lasketaan alas. Ja se rupeaa sitten tuo kompura pumppaamaan painetta noihin pusseihin. Sepä perämakkaa melko tontissa sillä, niin mä en tiedä riittääköhän mulla tuo virtojen päälle laittaa, että se
Sieltä herää. Ei vissiinkään. Tankkikin tyhjä. Älähän mitään, alkohan se surisemaan. Ei mä tonne sisälle kuulu sitä. Tietähän se nousee. Noniin. Hyvä.